Teräs MC täällä ja tervetuloa Minecraft juhannuskalenterin pariin. Tänään aukeaa juhannuskalenterin 7. luukku ja vuorossa on meidän 7. haaste. Homman nimi on vapaa juoksu. Tuo rata siis pitäisi läpäistä, mutta nyt on kyllä vähän hämmentävää. Mä en rupea arvaamaan ketä se, onko se patsas, ketä se patsas mahdollisesti esittää tai sit muistuttaa. Mä en kyllä todellakaan tiedä. Susi läpäisi radan ensimmäisellä yrittämällä. Nyt on mun vuoro. Ja alas tippua ei saa. Jos tiput alas, niin sitten pitää aloittaa ihan alusta, koska joo. Jatkopisteitä ei oo. Ja mä tipuin alas, että toinen kerta toteen sanaa. Ja nyt pelataan varman päälle. Otetaan rauhallisesti hyppy kerrallaan. Elikkä etenemme rauhallisesti. Ja nyt varovaisesti. Ja mä onnistuin. Joo. Mitä me saataan palkinnoksi, arvoisat katsojat? Palkinnoksi saatiin räjähtyssuojalla lumottu salaperäinen muna. Niin. Salaperäinen muna. Joo, mennään ja asetetaan se omalle paikalle. Haaste on suoritettu. Juhannus on taas yhtä päivää lähempänä. Ja ei muuta kuin näkemiin.